Saipan paine jatkuu liiga mainoskatkon jälkeen. Carson, Järvinen ja siinä on! Sami Venäläinen räppää tämän pelin avausmaalin. Ja tuva täyteinen kisakatsomon yleisö pääsee lyömään tassujaan yhteen. Sami Venäläinen ja Saipa 1-0 johtoon. Ja voidaan sanoa, että alkuun nähden ansaittu avausmaali kyllä kotijoukkueelle. Kyllä, hyvä paine siinä. Pieni yksistilanteen voittoja ja sitten maali eteen mies Venäläinen oikealla paikalla. Kiekko siihen erittäin terävästi. Tommi Jokinen vääntää siellä. McIntyre seuraa taustalta. Leimu puolustaa pelikaapsilta. McIntyre vääntää keskustaan ja sitten menee liian ahtaaksi. Pelikooli! Tommi Jokinen kaivaa sieltä kiekon lahtelaispelaajien jaloista ja nostaa sen maalin kattoon niin, että juomapullo saa kyytiä Juvosen takana. Ja Saipan eläimellinen startti kyllä jatkuu. Se johtaa jo 2-0. Joo, siinä on nyt epäselvyyttä, että kuka ottaa kiekon siinä pelikanspelaajista. Ja vähän niin kuin blokkasivat toinen toisiaan ja Jokinen kävi nappaamassa karki siitä jaloista ja painoi sen yläpesään. Näyttäisi maali edes kohta tulla tähän. McIntyre pelaa hyvin siinä, mutta tässä nyt se on tuossa se kiekko. Ja Kosta levittää, tavoittelee Ritamäkeä vasemmalta. Saipa välissä, Ben Vlad, liiga jäähytilaston ykkönen. Olipa mallikas avaus, ja Kosta, Pöyhönen ja katsokaa! Markkanen koppaa sieltä vaivattoman näköisesti, mutta hienosti. Joo, todella hieno Bladi. Bladi, se on hieno, tuommoinen sukunen mäkin haluaisin, Tuomas Blad. Niin, Bladi, todella hieno syöttö tässä. Tämä rystysyöttö oli kyllä komea, siitä lähti hienoa, mutta tämä... Kiekko kaivaa sieltä Valtteri Virkkunen ja Virkkusen kääntöloukaus uppoaa pelikaansen nuottaan. Joten kyllä nyt kovalla kädellä koetellaan lahtelaisia. Ja Saipa puolestaan antaa vielä myöhäisiä joululahjoja omille kannattajilleen. 6,5 minuuttia avauserää pelaamatta ja Virkkunen laukoo peli jo 3-0. Joo, siellä varmasti mietitään maalivahdin vaihtoakin nyt, että... Se on 3-0 ja mun mielestä on aika helppo maali. Tyrväinen uudelleen. Hämäläinen ottaa kiekon Saipalle. Menettää sen jälkeen ja siinä on tilanne Tyrväisellä. Uudelleen noin, Tyrväinen hyvä. Mutta tupla torjunta Jussi Markkaselta. Se on Roine taas jos mä oikein katon, niin... Leivo, hyvä takakarvausta tällä kertaa Elimäeltä, mutta Kuronen on vapaana. Ja sitten liutaan ja kiekko on maalissa. Tomi Leivo lopulta sen survoo sinne sisään. Hieman on epäonninen tilanne pelikaassin kannalta, mutta Tomi Leivo ja peli 4-0. Joten Hovinenkin yllätetty nyt ensimmäisen kerran. Ja tämä on kyllä tyrmäävä isku lahtelaisten kannalta. Leivolle kauden 5. maali. Tämä on se, kun sä annat kovaa painetta ja yrität elätä samalla aktiivisemmin tietyllä tavalla ja ottaa ylempää kiinni, niin sitten avautuu tämmöisiin paikkoihin. Tietysti on käynyt venäläisellekin. Kyllä, ja todella rooli ehkä myös. Nyt tulee alan, että kyllä epäonnekkaasti kiekko kasvoihin, mutta Lassi Heikkinen pelin poikki. Suoraan menee päätöovista, ettei lähtenyt vaihtoaitioon. Vähän on epäonnea tänään ollut kyllä lahtelaisilla, ja tämä siitä sitten vielä puuttui. Alanne ja kolahtaa nenään tämä. 10 sekuntia vajaat jäljellä poikittaissyöttöön. McIntyre ilmasta osuu kiekkoon. Ja sitten Jokinen köskellä! Ja Sam Löfqvist iskee peliin 5-0, kun 1,2 sekuntia on toista erää pelaamatta. Ja siinäkin pelikaassilla oli paikkaa lyödä kiekko omista pois. Mutta kun ei, niin ei. Niin Sam Löfqvist tulee ja tekee 9. maalinsa tällä kaudella. Ja sieltä Ryan Kotulnin vaihto aitioon. Ja 6 minuuttia 3 erää takana, kun pelikaas nyt karvaamaan kiekkoa hyökkäysalueella. Ja pääseekin ja siinä on Ritamäen paikka. Joo. Ja sitten laukoo Aatu Viljanen liigauransa ensimmäisen maalin. Joten sieltä se sitten pamahtaa ja Markkasen nolla menee rikki. Toinen liigaottelu ja maali tulee Aatu Viljaselle. 22-vuotiaalle pelikaas hyökkääjälle ja Oskukin taputtaa. Mä taputan ja Markkanenkin sua varmaan ton nollan tohon, että se, siinä mielessä, että se rikkoutuu. Jos se rikkoutuu nimenomaan tämmöiselle kaverille, kun tekee liigan ensimmäisen maalin. Se on hienoa. Onneksi olkoon Aatu. Ja hyvä laukaus.